Portin takaa, mä kuljen täältä nyt. Siinäkin on portti nyt tuossa. Tuossa niin. Veranalla niin. Tuotekka, eipä se koira, että miten tää aina vaava. Vaava on tuossa aina vaanussa niin. Nukkuu päiväunia, niin eipä se koira tuohon härikäymään. Joo ja nythän tässä voisi vähän niinku ilmoitusluontoista asioitakin olla, että mulla lakkaa sitten työt tuolla Pielaveillä Onekearilla. Elikkä minä menen kalastustarvike ja metästys. Onhan siinä metästyskin puolta, mutta vähän niinku kalastustarvike puolella on sitten minä töissä ja siellä vaikutan ja viehepuolella ja näin. Ja sieltä pystyy tosiaan sitten, niin nyt saa palveluun sitten, ketkä haluaa, kun sitä on monesti kyselty, että voisinko neuvoa ja näin, niin sitten kun minä siellä olen, niin aloitan, niin ilmoitan sitten, kun aloitan, niin sinne pystyy tulemaan vieheostoksille ja jos haluaa settiä ja tietynlaista settiä ja tai aloitteleva kalastia, niin sieltä saa sitten käästä pitää neuvot, että minä neuvon, että mitä siihen kalastukseen tarvii, jos haluaa vaan aloittaa. Ja tai sitten tullut vieheitä ostamaan spintupeja tai jikejä tai muuta, niin sieltä saa sitten palvelu. Ja nythän yhdistyy sitten, niin tähän minä olen pyrkinyt aina. Pyrkinyt tässä, että nyt yhdistyy työ ja harrastus. Minun harrastus on minun työ. Että Se ei ole monesti mahdollista, mutta nyt se on mahdollista ja siellä ei sitten välitetä kuvaamisesta, että siellä saa kuvata tuotteita. Minä tulen tekemään siltä aina tuotteista, mitä tullut. Tulen tekemään videota ja uusista jikeistä sun muusta. Ja näin, ja se on jopa suotavata. Niin siinä mielessä se on nyt niin kuin palaset oloksahtanut kohille. Että viime, että tästä on saatu nyt joku tosiaan se harrastus ja tämä yhdistyy, niin mikäpä sen parempi. Ja ja sitten tuolla Onekearin Facebookissa, niin omassa Facebookissa, niin varmaan tullaan olemaan sitten armantoja ja spintupa ja arppo tuossa kevyen kynnyksellä kaikkea tämmöistä, että tulee järjestämään sinne Facebookin puolelle, niin kaikkea mukavuutta ja päivityksiä sun muuta tullaan sinne aina kalajutusta ja tuotteista. Että sen voi laittaa, ketä kiinnostaa, niin Onekearin Facebookin seuranta, että sielläkin puolella tulen vaikuttamaan. Ja ei siinä mitään. Se on tosi hyvä homma ja näin ne vaan asiat eteenne ja välillä on joutunut tekemään paskahommia ja puoli-ilmaisis kollomman lumia ja näin, mutta niin se maailman elämässä männö ja nyt on sitten se päivä semmonen hetki koettanut, että pitäis se on semmosia hommi, mikä on niinku intohimo ja kalastuksen parin tekemään töitä ja näin. Mutta ei tässä mitään, huomenna varmaan tuossa on. Ajattelin sitten lähteä pilikille, kun tosiaan sitä Onekearilta hajin niitä samalla kun kävin siellä juttelemassa nuo asiat halakin, niin työhaastattelut sun muut, niin otin siinä sitten mukaan teen niitä värikoukkuja itse ja otin sitten testi vähän niitä sairoja uusia väriä, niin huomenna varmaan pilikille testailemaan, että mitenkä se iso köllikköahven nappaa. Mutta ei mulla tämän kummosempia tämmösiä uutisia ja tästä jatketta ja ensi viikolla on sitten kommenttipäivä, kun se nyt se yksi kommenttipäivä toimii, niin on toiminut hyvin, niin varmaan tuossa alakuviikossa saattaa, että maanantaina, niin on tuossa sitten päivä, milloin pääsee sinne porisemaan ja näin ikäästi. Ja ei mulla sen kummosempia uutisia, että Onekearin Facebook-seuranta ja
katsellaan siellä sitten sillä puolen työpuolella sitten, mitä siellä keksitään. Mutta näihin kuvia tunnen.